A few moments later. A few inches later. Many months later. 3:28 a.m. Hei, nyt on joulu ja loppukoulu, mut pukki on koksuun koukus. Jos pukki perille pääsee, varmaan on jo piipus loukus. Huokaus, jos vaan skipataan joulu. Toivoo tonttu, joka on työn touhus. Joulumuori pukin menoja joka vuos kattellu. Ja nyt on mitto täynnä, on aika pienen jäynän. Pukin pillerit tais syödä hilleri. Aatto aamulla pukki tärää ja muori jännää. Tontut pukkia jo tärinästä ränttää, pukki vierotus lorua pänttää. Kello kohta 6 ja alkaa matka, pukin uus porot valmiina reen eessä ja pukilla usko heissä. Laukka alkaa, rata reen loppuu. Nipin napin kipin kapin pukki ilmaan pääs. Näetkö tontalon, jossa on rukki ikkunalla? Kohde ensimmäinen se on, kun pukki piipusta alas pääsee. Vastassa tyttö pienoinen, joka silmät suurena pukkia katsoo. Lahjat nopeasti jaettuaan ja yhden kaljen haettuaan pukki matkaa jatkaa päätä pahkaa monen monta taloa myöhemmin. Pukki valmis on ja aloittaa 364 päivän loman.